tervehdys. Tänään perjantaina tulee kuluneeksi tasan vuosi siitä, kun Venäjä aloitti raakalaismaisen ja rikollisen suurhyökkäyksensä Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Sen jälkeen me on nähty kymmeniä tuhansia surmattuja, me on nähty raiskattuja, me on nähty kidutettuja, me on nähty lähes ennennäkemättömiä sotarikoksia, joihin Venäjä ja venäläiset joukot ovat syyllistyneet. Noin vuosi sitten, juuri ennen suurhyökkäystä, käytin tuolla salissa tiukan puheenvuoron, jossa myös sanoin, että asioista on puhuttava oikeilla nimillä. Jatkan sillä linjalla. Venäjän presidentti Putin on fasisti ja imperialisti. Kun katsoin televisiosta Putinia Moskovassa huudattamassa Venäjää kymmenillä tuhansilla kuuntelijoilla, ja kun kuuntelen hänen kiihkokansallismielisiä ja mielikuvituksellisia, aivan järjettömiä valheitaan liittyen Ukrainaan, liittyen länteen, niin aivan hakematta tulee mieleen natsi-Saksan diktaattori Adolf Hitler. Myös Hitler oli tunnettu valtavista joukkokokouksista, muistatte Nürnbergin puoluepäivät ja niin edelleen historiasta. Myös Hitler oli tunnettu kiihkokansallismielisyydestä ja myös Hitler oli tunnettu poskettomista valheista, vainoharhaisuudesta, salaliittoteorioista. Silloin, 1940-luvulla tai 30-luvun ihan lopulla, silloiset Euroopan suurvallat, Englanti, Ranska, eivät pysäyttäneet Hitleriä ajoissa. Hitlerin Saksa vyöryi Itävaltaan. Hitlerin Saksa otti Tšekkoslovakkialta niin sanotut sudeettialueet, kun Englannin pääministeri luuli, että myöntyminen Hitlerille turvaisi rauhan meidän aikanamme. Me kaikki tiedämme, mihin johti se, että Hitleriä ei pysäytetty. Koko maailmalle tuli hirvittävät, kauhistuttavat, täysin ennennäkemättömät seuraukset ja tuhot. Pahiten kärsivät, kuten tiedämme, juutalaiset, mutta myös venäläiset, joista miljoonat saivat surmansa. Mikä on tämä historian opetus? Se on mielestäni se, että tämän päivän Hitler, Venäjän Putin, on pysäytettävä ajoissa ja Ukraina, sen urhea kansa, taistelee pysäyttääkseen Putinin Venäjän. Meidän muiden velvollisuus on antaa Ukrainalle kaikki se apu, kaikki se tuki ja riittävän ajoissa, jota Ukraina tarvitsee pystyäkseen pysäyttämään hyökkäjä. Olen monta kertaa sanonut, mutta sanon nytkin, että en voi ymmärtää, että Suomessakin äärivasemmalla, äärioikealla on ihmisiä, jotka tukevat Venäjän brutaalia hyökkäyssotaa. Ei ole kuin muutama päivä siitä, jossa yksi, tosin hyvin poikkeuksellinen kansanedustaja, toisti Putinin valheita tuolla salissa. Siis Putinin valheet kaikuivat myös eduskunnan suuressa salissa. Itse saan aika ajoin viestejä, joissa ei tuomita Putinia, tai jos vähän tuomitaankin, niin ennen kaikkea tuomitaan Israel. Rinnastakoot näin typerästi, jos haluat, mutta minä sanon, Israel ei ole hyökännyt mihinkään naapurimaahansa. Israel ei ole kieltänyt minkään naapurimaansa oikeutta olemassaoloon. Israel ei ole tehnyt tällaisia hirvittäviä jatkuvia sotarikoksia hyökättyä naapurimaahansa. Israel päinvastoin kuin Venäjä on demokraattinen maa, jossa on sananvapaus, joka on oikeusvaltio, toisin kuin mikään muu maa sillä alueella. Tämän sanottuani, ja kun multa on vaadittu, että miksen koskaan suhtaudu kielteisesti Israelin toimiin, niin tämän sanottuani haluan sanoa, etten lainkaan tietystikään hyväksy esimerkiksi Israelin nykyisen hallituksen pyrkimyksiä
horjuttaa Israelin oikeusvaltioluonnetta. Enkä muutenkaan tietystikään kannata nykyisen hallituksen toimenpiteitä. Ai niin, tänähän on perjantai. On täällä politiikan piirissä puhuttu muustakin. Nimittäin Englannissa tehtiin kokeilu, jossa työaikaa lyhennettiin 5 päivästä 4 päivään. Päivät oli yhtä pitkiä ja palkkaan ei koskettu. Ja tiedättekö te mitä? Kokeilun tulos oli tosi hyvä. Työntekijät oli tyytyväisiä, ne voi paremmin, tuottavuus nousi, tehokkuus parani ja firmojen omistajat, yrittäjät oli tyytyväisiä. Ja moni näistä on jatkamassakin samalla työajalla. Hyvä niin. Mutta miten hyvä tämä koe oikeasti oli, tai miten kuvaava se oli. Nimittäin Twitterissä ja myös blogissaan kokoomuksen ehdokkaaksi lähtenyt erittäin fiksu ekonomisti Heikki Pursiainen tarkasteli tätä koetta. Ja nyt lainaan häntä täältä Twitteristä, eli se ei pidä paikkaansa, etten mä olisi Twitterissä. Ja Pursiainen Heikki kirjoittaa ensinnäkin, että jotta kokeilu olisi ollut kunnollinen, se olisi pitänyt satunnaiskoe. Eli jollain satunnaisella tavalla valitaan ne yritykset, jotka jää tähän kokeiluun, tulee tähän kokeiluun. Nyt näin ei tehty, vaan valikoitiin. Toiseksi hän kirjoittaa, että pitäisi olla verrokkiryhmä. Nämä on tässä kokeilus ja nämä ei ole kokeilus. Näin voidaan verrata tuloksia, koska voihan olla, että jotain tapahtuu täysin tästä kokeilusta riippumatta, joka koskisi molempia ryhmiä. Kolmanneksi Heikki Pursiainen kiinnittää huomiota siihen, että ennen tätä kokeilua niin näiden työntekijöiden kanssa oli konsultointia, mentorointia, työpajoja ja muuta. No, se työteho ehkä ja hyvinvointi parani sen ansiosta. Ja neljänneksi hän kertoo, että ne firmat, jotka tähän kokeiluun lähti, ne lähti oma-aloitteisesti, ne oli tämmöisiä pieniä palvelualan korkeakoulutettujen ihmisten työpaikkoja. Mutta miten esimerkiksi joku, sanotaan vaikka ratikkakuski 4 päivässä, ihan sen saman määrän kilsoja kuin 5 päivässä. No, mä olen kuitenkin sitä mieltä, että jokainen yrittäjä saa sopia työntekijöidensä kanssa tällaisesta työajan lyhentämistä ilman, että palkkaa nostaa. Ja jos on niin hieno juttu, tuottavuus paranee, innovointi kohenee ja kaikkea, niin miksei nämä ahneet omistajat, lainausmerkissä ahneet, miksei ne tee niin? Miksei ne siirry siihen 4-päiväiseen työviikkoon, kun sillä on pelkästään hyviä seurauksia? Tämä on aika hyvä kysymys. Ja vielä parempi kysymys on se, että kun meillä on esimerkiksi SAK, joka nyt ajaa tätä tai esittää kokeiltavaksi. Ja kun sillä on satoja ihmisiä töissä ja kun otetaan ne liitot, niin on vielä valtavasti jengiä töissä. Niin miksei SAK siirry tähän systeemiin? Mikä sitä estää? Kuka kieltää? Ja nyt on demarit ehdottaneet ja vassarit sitä, että kyllä Suomessakin pitää kokeilla. Hyvä, näin vaalien alla mä kannatan sitä, että meidän kilpailijapuolueet, demarit, vassarit, vihreät, siirtykää 4-päiväiseen työviikkoon, pankaa puoluetoimisto 4 päiväksi tekemään töitä ja vaikka perjantaisin kiinni. Katsotaan, onko tulokset paremmat kuin nykysysteemi. Pitää sanoa, että mä itse olen kyllä sitä mieltä, että Suomi ei nouse sillä, että tehdään vähemmän töitä, vaan Suomi nousee sillä, että tehdään enemmän töitä. Moikka! Voi voi.